taitava. Hienosti, hyvä. Tosi hieno. Hyvä. Taitava. Hyvä. Hieno poika, hyvä. Oi miten hienosti. Hyvä. Hyvä. Mitähän siellä meni? Hyvä, taitava. Hyvä, hienosti. Siinä on silta, hyvä, menkää vaan. Hieno! Hyvä! Taitavia! Hyvä! Hyvä! Hienosti! Hienosti! Hyvä! Ja seis! Seis! Hyvä! Hienosti meni! Hyvä! Hieno! Hyvä, hienosti. Hyvä Kiira. Taitava poika. Hyvä. Hienosti. Minne sä oot jätkä menossa? Ei me sinne mennä. Ei ollenkaan. Hyvä. Hyvä. Hieno.